sen näkee jo kropastakin, että ketkä on niitä, ketä on pelkästään niitä sählyihmisiä, koska on niinku vähän semmosia, jos sä vähän yleisurheilijat pelaat fudista ja muuta, ne on keskimäärin vähän semmoinen jäntevämpiä. Niin. Ainahan kaikki uutuudet tulee niinku, mä pelaan itse kaikista jäykemmällä mahdollisella ja kaikki uutuudet tulee aina vähän löysempinä. Jäykemmät niitä on vaan 1 tai 2 malleja, niitä on perusmalleja. Ei tule mitään hienompia, kevyempiä tai muuta. Pelasin 2 kuukautta sillä ja mulla meni 12 niitä poikki. Mä kyllästyin ja mä palasin takas vanhaan. Joo. 50 € panos, niin kuin oli sovittu. Jep. Sulla on 3 kierrosta aikaa vetää noin kaikki putkeen tonne sisälle. Eli vasemmat yläkulmat alku, päätyen kierroksen jälkeen vasempaan alkuun. Onko selvä homma? Ihan se simppeli on. Noniin. Katsotaan, onko lapa syönnillään hei. Katsotaan. No olihan se syönnillään.